Aiemmin elämäntaidon valmennuksessa tehtiin tietoinen irtiotto erilaisista riippuvuustekijöistä, kuten telkkareista, tietokoneista ja kännyköistä. Nyt oman elämän hallintaan ovat tulleet avuksi erimallisten kännyköiden sovellukset, kuten kiitollisuuspäiväkirjat. Miten suomalainen Voyo-sovellus saa minut liikkumaan 3 kertaa viikossa, kun siihen ei ole tepsinyt edes puolison kannustus? Kysymys on siitä, että tämän työkalun avulla sä tallennat sun elämän merkityksellisiä hetkiä. Sä voimaannut siitä, kun sä näet, että mitä sä oot jo tehnyt. Tehdään tänne ensimmäinen merkintä, josta sun polku lähtee liikkeelle. Eli Sinetöin tavoitteeni 3 sepän patsaalla Helsingissä, jonka jälkeen vahvistan päätöstäni jakamalla Voyo-merkinnän sosiaalisen median kautta ystävilleni ja 6:30 ohjelman katsojille. Saan tehtäväksi kirjata ylös seuraavan 1,5 kuukauden ajan tuntemuksia projektin etenemisestä kiitollisuuspäiväkirjaan. Silti epäröin menetelmän tehoa. ehkä sä tarvit jonkun kaverin tähän. Tarvisitko? Kuvaaja voisi olla kaveri. Jari, lähdet sä tukemaan mua tässä projektissa? Okei, mahtavaa. Mutta tällä sä pääset niinku liikenteeseen, että sä alat niinku vaikka kokeilla erilaisia liikuntatyylejä. Haluisit sä jonkun isomman semmoisen hetken, jossa sä perehtyisit miettimään oikeasti sun elämää ja mitä sä niinku haluat tuolta liikuntaprojektilta no, niinku isommassa kuvassa? Joo, se voisi kyllä tehdä hyvää. Vähän myöhemmin. Olisiko 6 viikon päästä hyvä? Joo. Elämäntavan muuttaminen uudeksi ei ole niin yksinkertaista kuin voisi kuvitella. Urheilutarjontaa on niin paljon, että hiki tulee valitessa. On se sekin urheilua. Jari, tulisit sä mukaan WhatsApp-treeneihin? Entä jos mä tarjoan jätskit? Hyvä. Innostun kokeilemaan erilaisia urheilulajeja, mutta huomaan pian treenien aikatauluttamisen ihan mahdottomaksi. Tästä ei tule yhtään mitään. Jari, auta! Päiväkirja toimii tukena, mutta lopullisen ratkaisun löytämiseksi tarvitsen elämäntaidon valmentajan. Moi! Joo, mielellään. Mikä se sun pulma nyt sitten on? Mä en osaa aikatauluttaa 3 liikuntakertaa mun kalenteriin viikossa. Ja toisekseen mulle tulee syyllisyyden tunne aina kun mä lähden kotoa ja jätän lapsen kotiin. Haluaisit sä kokeilla yhtä työkalua? Joo. Auttaisikohan polkumenetelmä ratkaisun löytämiseen? Tämä on sellainen yksinkertainen menetelmä, jonka avulla oikeastaan minkä tahansa projektin, jossa haluaa saada aikaan muutoksen, niin sen pystyy pilkkomaan pieniin osiin. Pyytäisin sua valitsemaan täältä tilasta sen kohdan, mikä kuvastaa sitä paikkaa, missä sä oot nyt ton muutoksen suhteen, ja sitten valitsemaan sen kohdan, mikä on se tavoite. Suoraan toiselle puolelle. Okei. Nyt sitten askeleita otetaan sen mukaan, että minkä kokoisia ne sulle itsellesi on. Mun ensimmäinen kysymys onkin, että mistä sä voisit saada tukea? Mikä sua siinä aikatauluttamisessa voisi auttaa? Onko sua tarkkaan ja tiedossa, että mihin aikaan sä ois silloin lauantaina? Millä tavalla sä voit palkita itseäsi? Mitä vielä pitää tapahtua, että pääset tavoitteeseen? Viimein keksin, että voin harrastaa kerran viikossa liikuntaa tyttären kanssa. Mä jotenkin haluaisin niin, että se olisi viikolla ehkä se yhteinen harrastus Eevan kanssa. Sitten viikolla oma yksi harrastus. Ja sitten vielä viikonloppuna vain itselleni silloin lauantaina. Siinä se on. Onneksi olkoon. Hei, mahtavaa. Muistutan itseäni matkalla-oloni mukavuudesta kiinnittämällä polkukarttaan hauskoja tarroja. Lopuksi sinetöin lupaukseni päivämäärällä ja allekirjoituksella.